27.10.23 ensi lumi Auranmaalla. Mitä ihmettä? Nyt on kova juttu Auranmaan viikkolehdessä. Tässä kävi niin, että Auranmaan viikkolehden toimittaja, itse päätoimittaja, ammattilaisena sisällöntuottajana kävi tutustumassa YouTuben sisällöntuottajan ja kuinka sattuikaan, niin tämä juttu osui samaan aikaan, kun kanavalle niin tuli 5 miljoonaa katselua täyteen. Ja siitä tuli oma muistutus, onnittelukin YouTubesta. Asko haastatteli minua yli tunnin. Oltiin tässä toimistossa ensin ja sitten mentiin katsomaan Fordit ja tarkastettiin hallia. Hän oli hyvin kiinnostunut tästä alueesta. Mä esittelin täältä YouTuben puolelta sitten näitä kanavan hallintasivuja ja niitä tilastoja hyvinkin pitkään. Ja tässä jutussa nyt kiteytyy se, että mitä on ammattilaisen sisällöntuottajan sisältö, niin mitä hän osasi sen tunnin jutusteluun kyllä tiivistää sitä aika mukavan ytimekkäästi. Ja mä näytän tämän jutun ihan läheltä ja mä luen sen teille, ketkä katsotte puhelimesta näitä videoita, niin tää on niin kuin sitten lukulehti. Äänikirja, äänilehti siis, joo. Tää on sitten äänilehti, kun mä luen. Ja sitten mä kommentoin tätä juttua hiukan sitten, että mitä siitä oli juteltu siitä asian vierestä. Mennään ja katsotaan tätä lehteä sitten lähemmin. Mä otan sen täältä auki. Äänilehtiversio Auranmaan viikkolehden jutusta eräästä sisällöntuottajasta. Mä luen tämän jutun ja kommentoin sitä välillä siinä ja sitten mä selostan nuo muutamat kuvat, joita tässä on 4 kappaletta. Niin lähdetään tästä, että vanha Ford nosti kanavan lentoon on otsake, pääotsake. Marko Aaltonen tuottaa sisältöä koneista, työkaluista ja elämästä maaseudulla. Aura Asko Virtanen. Ja sitten lähtee varsinainen juttu. Auralaisella Marko Aaltosella on tekijänsä nimeä kantava YouTube-kanava, jolla on yli 7700 tilaajaa. Tuossa kohtaa mä kerron sitä, että tämä on nyt minun oma lisäystä, että tuo tilaajamäärä on vain numero, jota sitten algoritmit lukee. Esimerkiksi kun mulla oli se leikkuupuimurin vetoakselin laakerinvaihto, niin sitä on katsottu 37 000 kertaa ja tilaajien osuus on 3000. Et ei se suurta osaa se tilaaja sitten näytä, kun joku video menestyy. Vuonna 2018 aloittaneella kanavalla on 220 videota, joita on katsottu yhteensä yli 5 miljoonaa kertaa. Mä siteeraan tässä nyt, että tuo 220 videota on YouTube-maailmassa todella vähän, mutta sitten tuo 5 miljoonaa ja 220, niin niillä on jo hyvä suhde. Juttu jatkuu. Kanavan aloitus liittyy musiikkiin eli rumpujen soittoon. Sisältö kuitenkin muuttui, kun latasin videon, jossa oli vanha Ford-traktori. Se herätti valtavasti kiinnostusta, Aaltonen kertoo. No mä en muistanut toimittajalle kertoa, että mä oon mieluummin työkaluholisti kuin Aaltonen, mutta ei se haittaa. Niin tämä video, jossa tuli ensimmäisen kerran 10 000 katselua, oli koivua kaatamassa ja vanha Ford 5000 esiintyi siinä. Tilaajia ei tullut paljon, mutta se sai 10 000 katselun suosion ja kanava niin kuin nousi sillä pintaan. Ja mä jatkoin sitten näiden Ford-traktoreiden esittelyä ja kanava alkoi niin kuin kasvamaan tästä.
Juttu jatkuu. Kanavalla on paljon työkaluaiheisia videoita. Aaltonen kertookin saaneensa työkaluholistin lempinimen. No näinhän se menee, että Google löytää minut työkaluholistin nimellä. Pelkkä kone- tai traktorikanava en kuitenkaan halua olla. Linja ei olekaan kovin selvä. No tässä kohtaa mä sitä kommentoinkin, että olisi kyllä ihanteellista YouTube-kanavalla ja kanavalle, että sillä on selvä niin kuin genre, selvä aihealue, mikä on aina esillä. Mulla se vaihtelee todella paljon ja se näkyy myös sitten katselumäärissä. Juttu jatkuu. Kanavalla on traktorivideoita, rumpuvideoita, puuseppävideoita, mutta myös esimerkiksi korppi- ja kissavideoita. Yhdistävänä tekijänä on maaseutumainen elämä, Aaltonen kertoo. Lähetykset tulevat maaseudulta, että siinä se lähinnä se minun maaseutumainen elämä on. Ja juttu jatkuu. On hyvin vaikea ennustaa, mikä video nousee suosituksi. Esimerkiksi video, jossa Aaltonen testaa kuorimarautojen lisäksi moottorisahaan kiinnitettävää kuorimalaitetta, on kerännyt yli 1,6 miljoonaa katselukertaa. Se on ihan samanlaista kuin musiikkimaailmassa. Mä siteeraan tässä taas, että hittikappaletta ei juuri pysty ennustamaan. Ei pysty kyllä videotakaan. Ja juttu jatkuu on väliotsake. Vuonna 2018 aloittaneella kanavalla on 220 videoita, joita on katsottu yhteensä yli 5 miljoonaa kertaa. Ja tää oli toistoa vaan. Videon suosio on mysteeri niin kuin myös sen, että joka kerta kun laitan videon, missä on vanha sininen Ford-traktori, se saa suuren suosion. No en mä aina saa suurta suosiota, mutta en mä niitä Fordeja vitsi viljellä siellä koko aikaa, enkä mä halua personoitua traktorikanavaksi. Että mä välillä pidän taukoa siinä. Juttu jatkuu. Joskus syyn videon suosion voi arvatakin. Lujuuslaskentaa käsittelevää videota on todennäköisesti katsottu oppilaitoksissa, kertoo itsekin insinööritieteitä opiskellut Aaltonen. Joo, mä laitoin vähän dokumentoin menneisyyttäni tällä videolla ja olen sähköpostiliikenteestä ymmärtänyt, että opiskelijat on sitä katsonut. Insinööri en ole, ylilautakin on sitä aprikoinut, että mikä se on, että onko se koskaan valmistunut. Minä olen vanhan kansan koneteknikko, hienosti mainittuna konstruktiotekniikan koneteknikkoon, eli olen suunnittelija. Olen edelleen, vaikka en osaa näitä nykyaikaisia suunnitteluohjelmia käyttää. Juttu jatkuu. Suositulle kanavalle on ominaista persoonallisuus, siihen Aaltonenkin pyrkii. Joo, näin se on, että jotain persoonaa siellä täytyy olla, mutta se käy itseään vastaankin se persoonallisuus, että jos käyttää tällaista kanavaa, YouTube-kanavaa, sosiaalista mediaa työn haussa, niin se ei välttämättä ole hyvä asia, että sellainen massasta poikkeava persona, niin se voi tuottaa vähän kylmiä väreitä siellä organisaatioissa. Sitten on vähän huumoria puolittain. Tubettaja vai sisällöntuottaja? Heikki Makeksen kanssa tästä ollaan vähän vitsiä väännetty. Juttu jatkuu. Aaltonen tekee selväksi eron tubettamisen ja sisällöntuottajien välillä. Tubettaminen on usein päivittäisten kuulumisten kertomista. Ne voivat olla täysin editoimattomiakin. Nimenomaan juuri tämä, että esimerkiksi tuollaiset Facebook-päivitykset, niin ne on sitä tubettamista. Ja vaihdetaanpas vähän sivua. Näin, ja sivu on käännetty ja siinä on iso kuva sitten, kun mä osoitan 5-tonnista vanhaa Fordia siinä ja jopa hymyilen. Se ei ole aina itsestäänselvyyttä. Ja sitten tuossa kuvaustekstissä on, että YouTube-videoissaan Marko Aaltonen pyrkii aina persoonallisen ilmaisuun.
Joo, joskus mulla oli ihan sketsejäkin videon alussa. Vähän on hymy hyytynyt. Jatketaan tästä tubettamisen ja sisällön tuottamisen erosta. Sisällöntuottaja taas kiinnittää paljon huomiota suunnittelun ja editointiin Aaltonen kuvaa. Aaltosen mukaan sopiva videon pituus on noin 15 minuuttia. Nyt tällä hetkellä mulla on kyllä sellainen olo, että tästä videosta tulee jo pidempi, kun mä vähän änkytän tässä. Juttu jatkuu. Lyhyt videoita hän ei ole toistaiseksi tehnyt, eli short-videoita. Niitä vähän houkuttanut, mutta en ole vielä tehnyt. Videon editoinnissa hurahtaa helposti päivä. Yhdessä videossa voi olla yli 100 leikkausta. No niin, ja sitten mä kommentoin tähän, otan vertailuksi tuoreen sen Massey Ferguson leikkuupuimurin vetoakselin laagerivaihtovideon, niin siinä on yli 100 klippiä. Ja niitä on leikattu sitten molemmista päistä. On alusta ja lopusta leikattu. Ja sitten kun siihen lisää sitä ääntä tai joskus ääntä, musiikkia ja kun lisää kuvaustekstejä, kuvatekstejä, niitä mulla on aika usein, niin siitä tulee tämmöinen multimediaalinen luomus sitten. Yleensä yön yli nukkuminen parantaa tulosta. Joo, näin on käynyt, että kun video on periaatteessa valmis ja sitten aamulla tulee video, että ei, täytyy lisätä jostain tai jostain pitää vielä leikata. Juttu jatkuu. Haasteellisinta on hyvän valaistuksen saaminen videoon. Myös hyvin tehty äänitys on tärkeä. Joo, sitten kun mennään pidemmälle, niin hyvin mikrofoneja pitää hankkia ja valaisimet mulla on hankkimatta vielä, mutta mä tulen hankkimaan kyllä, jolla on hyvä väritoisto. Juttu jatkuu. Hyvä kalusto auttaa, mutta ei välttämätön. Moni kuvaa kännykälläkin, Aaltonen kertoo. Mä en käytä koskaan sanaa kännykkä, sanoin puhelimella. Juu, näin on. Puhelimella saa tänä päivänä aivan loistavia videoita tehty. Miehinen kanava. No joo, onhan tämä. Aaltonen kertoo käyttävänsä sekä videoiden tekemisen että muiden tekemien videoiden seuraamisen aika lailla aikaa. Joo, kyllä YouTube on mulla. Se on tietolähde hyvin laajalla spektrillä. Kyllä siellä kaikki yhteiskunnan asiat on esillä. Kanavan aihepiiri selittää varmasti sen, että noin 95% katsojista on miehiä. No se on aivan selvä, kun on traktorivoittosta ja työkalua, niin sitten harvoin sitten kissavideoille tai jollain eläinvideoille voi naisetkin tulla, taikka sitten on jotain puutaidetta. Juttu jatkuu. Kansainvälistäkin katsojakuntaa on, mutta suurin osa on Suomesta. Joo, ja siitäkin mä mainitsin, että Ukrainan sota muutti tämänkin kanavan suosiota. Että kyllä se Itä-Eurooppa oli paljon suositumpi ennen Ukrainan sotaa. Ja se näkyy videon katselumäärissä. Kommentit tulevat pääasiassa Suomesta. Näin on. Aina silloin tällöin lipsahtaa toiselta puolelta maapalloakin. Australiastakin tuli juuri hiljattain. Jokaisen kysymykseen pyrin vastaamaan, juuri vuorovaikutus yleisön kanssa motivoi tekemään. Näin juuri. Se on mun suuri motivaattori, jos multa kysytään, että en mä tästä kunnon palkkaa saa. Kyllä mä motivoi, kun mä vähän keskustelen teidän kantayleisön kanssa, teitä on muutaman 10 siellä. Juttu jatkuu. Aaltosen mukaan YouTubessa on mielenkiintoinen alueellinen jakauma. Tästä mä olen puhunut ennenkin, että kyllä te Itä-Suomen pojat olette eri geeniperimää. Ja sanonkin toimittajalle, että itäsuomalaisten ja länsisuomalaisten geeniperimässä on suurempi ero kuin meitä verrattaisiin Keski-Eurooppaan tai Suomeen ei tarvitse mennä kuin Suomenlahden toiselle puolelle. Että tämä itseilmaisu on huomattavasti heikompaa täällä Varsinais-Suomessa. Että kyllä me jäyhempiä olemme ja ujompia. Juttu jatkuu. Itä-Suomi on yliedustettu. Ja en mä nyt näin sanoisi yliedustettu, mutta sieltä nyt tavaraa tulee enemmän.
ja Varsinais-Suomi aliedustettu. Näin voi sanoa kyllä aliedustettu Varsinais-Suomi on. Täällä ei paljoakaan. Täällä ei ole sellaisia näkyviä kanavia juurikaan. Olisi hyvä, jos useampi Auran maalainenkin kiinnostuisi tekemään videoita, innostuisi. Joo, mä tässä vähän komppaan, että tulkaa nyt vaan mukaan. Aaltonen sanoo nimeä paikallisista tekijöistä suosikeikseen, muun muassa Natural Silent. Joo, ei meitä paikallisia ole, kun meitä tässä kuin 3. Natural Silent Hilja niin on tuossa Pöytyän puolella reilu 10 kilometrin päässä ja hänellä on tällaiset erämaahenkiset sisällöt, eli juttu jatkuu, joka keskittyy muun muassa erämökillä ja metsän siimeksessä puuhasteluun. Ja on todella laadukasta sisällöntuottoa Hiljalla täällä Natural Silentissä. Ja sitten mä mainitsen tämän konekanava MR Jusape. Konekanava MR Jusape on myöskin mielenkiintoinen. Eli Jussi vaikuttaa sitten tuossa Yläneen puolella, ei ole Linnuntietä kuin 30 kilometriä ja on melkoinen tietopankki teille, ketä vanhoja traktoreita korjailette ja laitatte. Sitten tässä on yksi valokuva ja kuvaus, jossa mulla on työkaluja siinä ja mulla on kamera. Niin kuvaustekstissä lukee: innostus työkaluihin on tuonut Marko Aaltoselle työkaluholistin lempinimen. Siinä tämä juttu nyt oli. Paljon tämä tässä meni, kun mä vähän sölkkäsin tässä, mutta mä en ole oikein tottunut tällaiseen ääneen lukemiseen. Eli sellainen juttu Auranmaan viikkolehdessä täällä Turun kupeesta. Sen pituinen se. Mulla on ollut tässä lokakuussa nyt vähemmän sisällön tuottamista ja ohjelmasisältöä yleisölle. Olisi aikaa ollut kyllä, mutta mulla on ajatukset ollut niin muissa asioissa, niin lähitulevaisuuden tarjonnassa on sitten, voisi olla tämä asia, kun mulla tuli juuri Kiinasta niin tällainen starttijumpperi, joka pitäisi käynnistää 6-litraisen dieselmoottorinkin. Ja sitten toinen on, että mä hommasin Volkkarin uudet kitkarenkaat ja sen videon nimi tulee olemaan Hankin halvat kitkarenkaat. Ja sitten tuossa tuo kolli on jaloissa ja yksi kissavideokin on sitten julkaistu siitä, kun kissa on kasvanut 3 kilosta 4 kiloon. Että mukavia katseluhetkiä. Niin muuten, mä en ole koskaan tällä kanavalla sanonut, että tilatkaa kanava. Heikki Makes on joskus sanonut aika osuvasti, että kun painaa sitä tilausnappia, niin se on vähän niin kuin sellainen kannatuspeukku. Se on sellainen kannatuspeukku ja YouTuben algoritmit kyllä lukee sitä, että kyllä se auttaa siihen sen kanavan näkyvyyteen, että ensimmäisen kerran yli 5 vuoteen mä sanon, että tilatkaa kanava. Moi!